Leijonakaarti, tervetuloa! Kai se tietää, miksi me tultiin. Tiedän, miksi luulette tulleenne, mutta kohtalo on yllätyksiä tulvillaan. Ushari, nyt! Voi ei! Ushari! Sisini Sawa Kaion, nyt sinullakin on arpi, aivan kuten minulla. Sisini Sawa, se yhdistää. Vaikka oletkin lihaa, minä liekiksi jään. Eikä yhdistä, en ole kaltaisesi Scar. Karjassa Jokaion, täräytässä tyyppi sinne, mistä se tuli. Sinulla ei ole voimaa tuhota minua, Kaion. Älä usko sitä. Me luotetaan sohon. Onko hankala keskittyä? Myrkylläni on sellainen vaikutus. Karjassa Jokaion, sitä se pyytää. Sinussa on pahuuden merkki, ihan kuten minussa, Kaion. Hyväksy kohtalosi! Et voi muutakaan! Loppujen lopuksi kohtaloksemme vain tuli jää! Sisini Sawa, se yhdistää! Vain tuli jää. Älä unohda, kuka olet. Tulta ei sammuteta tulella. Aivan. Mä voin paljon muutakin, Scar. Jotain, mitä vain Leijonakaartin johtaja voi toiselle tehdä. Ja? Mitä niin? Annan anteeksi. Sinä? Sinä mitä? En voi päättää kaikista teoistasi. Menneiden leijonien on tehtävä se. Nappaa sut, Banga!